täältä sitä lähtee Guitar Hero World Tourin seuraava osa käyntiin. Ja niin kuin tuossa edellisessä osassa vähän siinä rumpujen jälkeen ajattelin, niin voi hyvinkin olla, että itselläni noiden kannujen koputtelu niin on tältä erää nyt sitten tässä. Sen verran sain tuota niin palautettua itseni maanpinnalle niiden rumpujen soittamisessa, että ei todellakaan ainakaan näillä GH-rummuilla, niin se ei luonnistunut niin hyvin kuin olisin halunnut, joten ajattelin nyt loppupelailun ajaksi jättää ne ihan kokonansa omaan arvoonsa. Ja tuota niin, nyt mennään vaan kitaralla, bassolla ja laululla sitten loppuun asti. Ja meillä jäikin täällä kareeri sitten sellaiseen kohtaan, että lähdetään soittelemaan täältä. Lähdemme soittelemaan täältä, otetaanko täältä vaikkapa, Lars Umlautti täällä olisi, mutta otetaan vaikka Pandora soittamaan meidän seuraavaa keikkaa, kun lähdemme vetämään Lenny Kravitzin Are You Gonna Go My Way tänne San Franciscoon. Ja sehän nyt on ihan selvä juttu, että kun soitetaan Lenny Kravitzin musiikkia, niin silloin soitetaan kitaralla, ei millään muulla. Bassoa saattaisi olla, että tuota niin soitetaan kanssa yhdessä kappaleessa, ja toi Sweet Home Alabama voisi olla laululla. Mutta muuten sitten tuolla on tulossa semmoisia kappaleita, joita kanssa ainoastaan kitaralla lähtisin yleensäkään soittelemaan itsekään. Erittäin hienoa olla taas tällaisella kunnon stadionilla soittamassa, ja täältä se lähtee. Ja nyt pitää taas sormet lämmitellä. Tämä on justiin omiaan siihen tämä Lennyn kuvio, jota en näköjään saa edes joka kerta soitettua. Miksi? Ei tossa oo edes mitään vaikeaa. Are you gonna go my way? Nyt menee 100% loppukappale. Joo, ei sinne päinkään. Heti kun Star Powerista ollaan. Jos meikäläiseltä kysytään, niin Lenny Kravitzia olisi kyllä voinut kanssa tuota kuva kaapata tähän oman kappaleensa kylkeen. Tässä kohtaa, kun Guitar Hero World Tour ilmestyi, niin ei Lenny vielä ollut mitään nälkäpelinäyttelysuorituksia tehnyt. Ja nyt vaan Game Face päälle, että saadaan tästä soolo kunnialla soitettua ja muutenkin tästä kappaleesta hyvät arvosanat. Yeah. No niin, nyt ei Star Powerikaan hämänny. Eihän tää oo edes oikeesti mikään vaikea biisi.
Kitarasoolokki oli melkein 100% kamaa. Yeah! Tuleeko 5 tähteä? Niin paljon oli mokailua tuossa alussa, että Star Poweritkin jäi saamatta monesti, että mitenköhän tässä käy? Kyllä se 5 tähteä tuli. Se on varmaan, ettei olisi just joku 160 tonnia se marginaali, että tuota niin, että sen saa yleensäkään. Aivan hirveästi on tuolla munailua kyllä, mutta tässä nyt oli ilmeisesti taas yksi niistä armollisista kappaleista, jossa ei niin korkea ole tuo, että saadaan se 100% tai toi 5 tähteä. Mutta jatketaan seuraavaksi, taitaa olla lauluvuorossa Sweet Home Alabaman muodossa. Sweet Home Alabama näköjään lähdetään oikein täällä vetämään studion siimeksessä. Tääkin on niin tuttu biisi, varmaan kaikki jossakin karaokessa joskus laulaneet, mutta tää on tää live-versio, niin yeah! niin, tiedä sitten, että mitä tästäkin tulee, että kuinka uskollinen tämä on sille Lynyrskynyrdin alkuperäisäänitykselle. Big wheels keep on turning, carry me home to see my kin. Singing songs about the shoutland. I miss Obama, my once again, and I think it's sad. Ei varmaan aivan hirveen hyvät kyllä tullut tästä pojot. Tuo on niin tarkkaa toi laulaminen. Well, I heard Mr. Young sing about her. Well, I heard Neil put her down. Well, hope Neil Young will remember. A Salmon man don't hear me around anyhow. Sweet home Alabama, where the skies are so blue. Sweet home Alabama, Lord, I'm coming home to you. Armotonta sooloa tulee. In Birmingham they love the governor. Ooh, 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 good. Now Watergate does not bother me. Does your conscience bother you? Tell the truth. Sweet home Alabama, where the skies are so blue. Sweet home Alabama, Lord, I'm coming home to you. Here I come, Alabama. There's good people in Alabama. Let me see, I know that too. Jotta Star Powerit ja kaikki puheosuuksista saa vedettyä, niin kyllä pisteet tulee kotiin. Alabama. Aivan väärin menee. Alabama. Ei siis mitään käsitystä, missä kohtaa toi meni toi Alabama haa. Aivan sama. Now Muscle Shoals has got the swampers. And they've been known to pins on the two, yes they do. But Lord, they get me up so much. They pick me up when I'm feeling blue, now how about you? Sweet home Alabama, where the skies are so blue. Sweet home Alabama, Lord, I'm coming home to you. One more, baby. Sweet home Alabama, oh sweet home baby, where the skies are so blue.
sweet home Alabama, Lord, yeah. Lord, I'm coming home to you, woo! Yeah, yeah! Jose, baby! Alabama home, Alabama home, Alabama home, Alabama home, Alabama. Come on, okay. Meet and land out. Että tulisi lisää noita puheosuuksia, niin saisi pisteitä Star Powerilla tykitellä vaan niitä. Varmoton kitarasoolo. Sulla on hienon näköistä. Hyvä kitaristi. Täällä laulaja. Laulaja kannustaa. How? Joo, tässä on, täytyy sanoa, että oikein tämmönen niinku pidennetty extended kitarasoolo tässä Sweet Home Alabaman live-versiossa. Hold it! Sweet Home Alabama, I don't wanna give you. Yeah! Siinä teille. Siinä oli laulullinen joutsenlaulu nyt sitten tämän pelaajan osalta. Kitaralla jatketaan sitten kaksi viimeistä kenttää. Mutta. Kolme tähteä noutsitkaan ei oikein kyllä osunut. Että tämä olisi kyllä varmaan pitänyt vetää mediumilla tai hardilla. Se on niin tarkkaa toi ekspertillä, että kuinka paljon sieltä menee oikein sieltä laulullisesti, että sä saat sen kertoimen sitten. Ja Star Power tietysti kanssa vaikuttaa. Mutta, siitä vaan eteenpäin sitten. Aika jäätävää tilua kyllä täytyy sanoa, että oli kitaralla tämä Sweet Home Alabaman live-versio. En muistanutkaan, että tämä oli tällaista, mutta te ette nyt sitä nähneet, mutta täältä voitte vähän statsista katsella, että 1876 notesia oli siinä ja alku meni todella hyvin, mutta sitten täällä oli solo 3B esimerkiksi, 68% ainoastaan, sen verran oli tiukkaa Ja endspämmeri siellä lopussa kanssa, ei mitään mahdollisuuksia saada oikein kaikkea. Mutta se oli hieno kappale ja nyt siirrytään sitten soittamaankin Musea. Muse on ollut tunnetusti tiukka bändi kitaralla, niin soitetaan se kitaralla. Assassin. Tässäkin taas näköjään ajatellaan, että oikein nopeasti soitettuja noutseja, niin se niin kuin on yhtä kuin vaikeaa. Se on mitään vaikeaa tuossa alternatiiveen strummata.
Se onkin sitten eri asia, että... Saako siitä 5 tähteä? Tämäkin olisi ehdottomasti helpompi Guitar Hero-kitaralla. Tasaista nakutusta saisi kuunnella. Kuivaa. Hui että. Ei varmaan tuu 5 tähteä tuosta sen verran. Sen verran meni hassusti noi säkkärit, kun siinä oli pikkusen erilainen rytmi. Vähän tälleen niin kuin pitkän ajan jälkeen, niin oli hieno soittaa, mutta ui 5 tähteä tuli kyllä. Ja sieltä saatiin ränkki ylös, kuule. Tukka hyvin näkyykö kello. No niin, tässä rupeaa olemaan meininkiä näissä kappaleissa pikkuhiljaa, kun mennään loppua kohti. On tuhansia nuotteja, mitä pitää täältä soitella oikein. Ja katsotaan, miten on seuraavassa kappaleessa. Ajattelin sen passolla soittaa jälleen kerran tämmöistä latinomeininkiä. Escuela de Calor. Katsotaan Radio Futuran 84 vuoden kappale, kuinka latino basso taas lähtee taittumaan täältä. Menevästi lähtee ainakin kitaralla. Bing bong. Mukava menevä. Menevä svengaava basso kuvio. Tää on vähän niinku mediumilla soittelis. Se on tosiaan, kun mietin sitä, että lähtisin noita kaksi viimeistä noin loppupään kenttää niin soittamaan ihan vaan kitaralla. Niin nämä vois olla nämä bassolla soittamiset kyllä ihan hauskoja hengähdystaukoja siinä välissä, mutta ei me mitään sellaista, vaan me soitetaan ihan kylmän viimeisesti kitaralla sitten loppu. Rummut tipahti jo edellisellä kerralla pois repertuaarista ja nyt sitten tippuu laulu ja bassokin.
ei, miksi munasin? 100% olisi siintänyt siellä silmissäni, mutta ei. Ei suinkaan. Star Powerit ainakin otetaan kaikki. Kyllä tää on tämmönen hyräiltävä. Hyräiltävä kappale. Ei voi muuta sanoa. Hyvän mielen musiikkia melkein voisi sanoa. Noin hienosti. Loppurevittely ja näin saatiin myös bassoura päätettyä sitten kunnialla. Kiitos kaikille, kun olitte basson mukana tässä matkassa. Yksi väärin, siihen on hyvä lopettaa bassottelu ja jatkaa kitaralla sitten. Lyhyt ja ytimikäs kappale, se oli kitarallakin, ihan hauska oli soitella. Escuela de Calor, aika paljon on kyllä on näitä latino-kappaleita tässä Guitar Hero World Tourissa. En muista, että myöhemmissä Guitar Heroissa olisi ollut. Ei siinä mitään. Hyvää musiikkihan ne on, mutta sanoista ei mitään selvää saa. Seuraavaksi sitten paikalle saapuu ei enempää eikä vähempää kuin Jimi Hendrix. Haudan takaa tulee soittamaan tsibaleita meidän kanssa. The Wind Cries Mary. Tosiaan Jimi Hendrix, vasenkätinen kitara, stara. Täältä lähdetään soittamaan. Ja tosiaan meidän Pandora antoi tietä paremmallensa. Sehän nyt olisi ollut suorastaan pyhäinhäväistys, jos oltaisiin laitettu Jimi Hendrix kitarataisteluun niin, että se voisi hävitä sen taistelun. Mielenkiintoista kyllä tosiaan, kun Jimi Hendrixin kappale ei suinkaan ole ensimmäistä kertaa Guitar Heroissa mukana. Ihan ensimmäisessä Guitar Heroissa. Oli mukana Jimi Hendrixin kappale, mutta siinä se oli se Spanish Castle Magic. Ja siinä ei ollut ollenkaan laulua, vaikka siinä on kyllä siinä laulussa myös. Tai siis siinä kappaleessa on myös laulu. Ja Jimi Hendrixilläkin on niin kuin selkeä tyyli kyllä tässä soitannollisessa annissansa. Muistuttaa aika paljon justiin jotain esimerkiksi Sweet Home Alabaman ja muutenkin Lynyrd Skynyrdin tyyliä. Se on hyvä, että kerättiin nyt pisteitä tuosta säkeistöstä. Ai niin, tulee vieläkin säkeistöä. Pitää kerätä tästä lisää pisteitä, kun Jimi Hendrixin kappaleissa tunnetusti paljon on sooloa, niin niistä ei välttämättä niitä pisteitä niin paljon herukkaan, niin jos 5 tähteä meinaa saada, niin kyllä se melkein täytyy kerätä tässä säkeistössä. Ai että,
Jimi Hendrixikin nuorena kuollut. Se on monella tällaisella virtuosilla rockistaralla menee. Saattaa mennä, jos ei. Uih. Mutta Jimi Hendrixinkin kappaleet, niin itselleni ainakin on tullut semmoset fiilikset niistä, että ne ei ole mitään aivan hirveän pitkiä rypistyksiä, mutta sitäkin tämmöisiä teknillisempiä, että tästäkin saatiin onneksi nyt kerättyä tarpeeksi pongoja, että 5 tähteä irtosi Windcries Marystä ja saadaan soittaa encore sitten Jimi Hendrixin haamun kanssa vielä. Pitkään meni hyvin 100%, mutta sitten lopahti. Encore! Saadaan tämäkin keikka pakettiin. Tässä on ollut 1 kappale bassoa ja yksi laulu mukana, mutta on ajatellut, että tästä eteenpäin kaikki keikat oikeastaan voitaisiin vetää silikalla kitaralla. Se on se meikäläisen meini-instrumentti kuitenkin, niin haluaisin, että noi vaikeamman pään kitarakappaleet, niin ne saataisiin tähän nauhoitettua. Että en ole noilla muilla soittimilla ja instrumenteilla niin hyvä, niin että saisin haastettua itteni. Purple Haze, yksi legendaarisimmista Hendrixin kappaleista. Tääkin on taas näitä, että mitä ei oikein niin kuin haluaisi kommentaarilla pilata, mutta sehän voi olla, että jos tääkin on niin intensiivistä Jimi Hendrixin kitarointia, niin voi olla, että kaikki mitä kuulette, niin tulee olemaan sellaista, että ui, olipas tiukka kohta! Kuuli tiukka kohta. Hendrixikin voisi sytyttää tämän keikan jälkeen kitaran palamaan, niin kuin tapaansa kuului aikoinaan. Ei tuo nyt niin vaikea soolo ollut, mutta kuitenkin sai tehdä ihan töitä. Sekin onkin hyvä ja mielenkiintoinen keskustelun aihe, että mikä on niinku hyvän soolon kriteeri. Onko se nimenomaan se, että se soolo on tekninen vai melodinen vai mikä siinä on se? Itselläni ainakin melodiset ja tekniset soolot, semmoinen hyvä yhdistelmä siitä, niin se saa niin kuin monesti leuan loksahtamaan lattiaan.
Niin kuin nyt tässä tällainen soolo. Star Powerikin meni melkein hukkaan tuossa lopussa, mutta saadaanpahan ainakin ehkä saadaan lopettaa 4 kertoimilla. Oli hieno kokemus kyllä Jimi Hendrixin kanssa rokkailla menemään. Täällä itse asiassa tämä myös noteerataan nyt sitten tämän keikan jälkeen, kun täältä päästään. Morstats kertoo meille, että ei nyt aivan hirveästi mennyt väärin, mutta meni kuitenkin osa. Niin, kun päästään tästä eteenpäin, niin täältä meille aukeaa, että Hits-lehdessä Visions of Hendrix siellä Flojiännän keikalla nähtiin. Kyllä. New Guitar Body Shape sieltä, mutta onko niin, että me ei saatu sitten Jimi Hendrixia ollenkaan, että me voidaan sillä pelata. Harmin paikka. Joka tapauksessa täällä olisi Australian Tesla Coilissa olisi kitaristi, joka haluttaisiin, ja maksullinen keikka. Lähdetään soittamaan se, ja me ollaan nyt totuttu siihen jo, että soitetaan toinen keikka pelkästään kitaralla. Ja kun muutenkin on ajatellut, että tässä pelailussa nyt loppuaika vedetään kitaralla, niin miksi emme nyt saman tien sitä lähtisi toteuttamaan, niin en muista yhtään, että mitä kappaleita täällä on, että onko täällä Tesla-koili ainakin sopisi, että täällä olisi enemmän tuommoista metallia tiedossa, mutta katsotaan, mitä meidän Pandora pääsee soittelemaan. No ei tää nyt varsinaisesti metallilta kyllä kuulosta. Ja riffitkin hyvin paljon muistuttaa sitä edellistä. Nämä on kyllä vaikeita otteita. Hyvin paljon muistuttaa tuota edellistä vapaaehtoista keikkapaikkaa. Ensimmäistä kertaa tässä pelissä oikein kunnolla jännetuppeja tulehduttavia kuvioita itselleni ainakin. Varsinkin tällä rockband kitaralla. Että kun menee sormet sekaas. Riffittelyyn pientä taukoa. Saadaanko me jopa soolo? Vai mitä saadaan? Se on kyllä jännä juttu, että silloin alkoi soittamaan näitä Guitar Hero-pelejä. Niin monesti oli sillä lailla, että aina toivoi, että ei olisi kauhean monimutkaista sooloa kappaleessa sen takia, koska ei osannut soittaa. Siinä tuli song failed aika nopeasti vastaan. Mutta sitten kun on vähän taitoa karttunut, niin enemmänkin toivoo, että olisi jotakin niin kuin
sooloa kappaleissa. Tällainen monotoninen ränkyttäminen, niin vaikka siihenkin tuota oma taitonsa tarvii, niin ei aina vaan jaksaisi ränkyttää. Tämähän oli niin kuin kaikkien ränkytysbiisien äiti, melkein voi sanoa tästä kappaleesta. Vaikka munailinkin, niin 400 tonttua tuli pisteitäkin, ja se jos mikä kertoo siitä, että oli paljon noita tommosia niin sanottuja nuotteja tuolla. Oi että tuntuu kädessä ikävältä, kun joutuu noita sointuja ottelemaan. Mutta ihan hienostihan se meni. Toy Boy. Ei kyllä, ei ollut mitään muistikuvaa tuosta kappaleesta. Täällä on, joo, ei tullut 100% lähes mistään. Viisi pistettä kuin 5 tähteä kuitenkin, ja sehän riittää meille, kun lähdetään soittamaan Hail to the Freaks. Nämä on aika tämmösiä uusia kappaleita, kaikki niinku 2000-luvun puolella. Mutta niihän noi oli noi bonuskappaleet muutenkin Guitar Hero-peleissä monesti. Enemmän uudempaa tuotantoa. No. Jos joku pitää valita, että mikä tässä tuota Guitar Hero World Tourissa on tämmönen niinku hankalin uudistus, niin se on kyllä varmasti toitten tuota pitkien nuottien aikana, jos pitää jotakin muuta painaa. Se on ainakin itselleni on se hankalin. Juurikin nämä kohdat. Tulee päästettyä melkein irti sitten tuosta. Itselläni sormet loppuu kesken. Onko niin, että bonuskappaleiden esittäjät niin ei osaa soittaa ollenkaan sooloja, vai mikä siinä on, että me ei sooloja saa koskaan soittaa näissä bonuskentissä? On aina vaan tämmöstä straight forwardia melkein, voi sanoa, että ränkyttämistä riffirokkia on pääasiassa ollut monet. Ja justiin ehkä tämmöstä niin kuin alternatiivea kautta emo-poppia kautta rockia, niin noin, siinä oli teille Hail to the Freaks aika
aika tämmönen unohdettava, ainakin soitannollisesti kitaralla. Että toki tuollaista voisi kuunnella ehkä taustamusiikkina joskus jossakin tuota Hail to the Freaksia, mutta ei nyt oikein sytyttänyt tällä kertaa, että upposi massaan niin sanotusti. Seuraava, Winter 02, Kentin kappale. No niin, katsotaas mitä Kentti on saanut aikaa. Oi että, heti mielenkiintoisempi. Heti mielenkiintoisempia riffejä ja muutenkin. Jaha, tuli sieltä se monotoninen ränkytyskin. Se mitään hienoja huiluääniä on kitarasta löytynyt Kentillä. Muistan kerran bändiaikoina, kun tuolta niin kitaristi sai kitarastansa irti ensimmäistä kertaa huiluäänen. Eikä sitten heti hetkeen löytänytkään sitä enää uudestaansa sitä huiluääntä. Siinä olikin ihmettelemistä. Ja kuinka sä sen teit? On kaikilla instrumenteilla niin varmasti semmoiset omat jipponsa, mitä niin sitten kun haluaa päästä johonkin edistyneemmälle tasolle, niin pitää ruveta opettelemaan justiin kaikkea niin. Jos haluaa olla uskottava sähkökitaristi, niin pitää osata käydä siellä kitaran kaulalla vähän täppäämässä ja sitten pitää osata vammybaaria käyttää hyödyksensä ja kaikkia tämmösiä hienoja jippoja. Bassolla taas sitten pitää lähteä soittelemaan peukkubassoa ja kyllä bassollakin oikeesti menette katsomaan justiin jossain YouTubessa jotakin tämmösiä niinku Best Bass Player in the World -videoita, niin kyllä sieltä löytyy semmoista kurkoa kyllä. Varsinkin vähän tummemman väestön edustajat, niin osaa jotenkin sinne svengata sitä bassoa paljon paremmin. Ja ne voi olla, että ne käyttää esimerkiksi niitä kielien viritystappeja siellä, niin ne vääntelee niitä kesken kappaleen niin, että saa semmosia hienoja ääniä siitä bassostansa irti. No, laulullisesti, niin siinähän on oikeasti paljon opeteltavaa ihmisellä, kaikenlaisia laulamistekniikoita ja hapenottojuttuja ja kaikkia tällaisia. Pitäisi saada ääni resonoimaan pääkopan sisällä ja tällaisia. Itse tosiaan kävin kansalaisopiston yksilaulukurssin joskus aikoinaan, mutta siitäkään ei paljon ollut kyllä iloa sitten loppujen lopuksi, en oppinut siellä mitään. Tämä oli kyllä ihan 100% kappale, jos en olisi
sormia pistänyt solmuun siinä yhdessä kohtaa siinä kertsissä. Katsotaanpa, missä kohtaa se oli täällä Morstatsissa. Se löytyy siinä koorus ykkösessähän se meni. Meni sitten ne kaksi tuota sointua meni siinä sivusuunta. Ei se mitään, joskus seuraava kappale meni 100%. Hollywood Nights, Bob Seger ja Silver Bullet Band. Ainakin hot start saatiin. Siihen se sitten jäikin. Kivaa riffirokkia. Lauletaanko tässä kanssa jotain? Laulu on niin matalalla miksauksessa. Se on vähän niinku kummelissa. Keinonen on siellä tuolla tuota studiossansa tekemässä tuota musiikkia ja on silleen, Sami kysyy, että Mitäs nää on nämä tuota nappulat täällä näin? Joo, että niitten takana löytyy kitaroita. Mitäs nää on? Siinäkin on kitaroita. Mitäs nää kolme? Nekin on kitaroita. Ja sitten siellä on yksi, joka on ihan nollilla. Mikäs tää on? No se on sun laulu. Sekaisin. Taas on rummuissa nainen. Kyllä siinä täytyy olla joku random number generaattori, mikä erityisesti haluaa tuota Hamenväkeä tuonne kannujen taakse. Kyllä tässä kun on näitä soitellut näitä vapaaehtoisia kenttiä, niin se on aika jännä juttu oikeasti huomata se, että nämä on kyllä tämmöisiä niin kuin unohdettavampia kappaleita, että ei oikein kyllä, ei niin kuin viisari värärä mihinkään päin. Ja ei ole niin kuin soitannollisesti, eikä niin kuin muutenkaan nämä kappaleet aivan hirveästi jää mieleen. Että pahoittelen, jos on esimerkiksi tämä kappale, niin teidän lempimusiikkianne, niin itselleni tää menee vähän tälleen sumussa soitellessa ja samalla mukavia jutellessa.
Okei, jotenkin tuntuu, että tämmönen ylivenytetty kappale oikein. Se aina siitä tietää, että jos saa jonkun 400 000 pistettä, niin se on joko kappale vaan jäätävän pitkä, tai sitten siellä on justiin, että sointuja on ihan eri malliin. Ja tässä tapauksessa saattaa olla kyseessä se, että tämä oli vaan pitkä kappale. Ja nyt tämän vapaaehtoisen keikan ja samalla myös tämän videon sitten päätämme seuraavaan kappaleeseen. Sitten päästään seuraavilla kerroilla niihin ihan loppuvastuskenttiin. Olipas pitkä kappale kyllä. Pitkä ja kivinen, ja nyt sitten Soul Doubt Nofxilta. 92 vuoden kappale, katsotaan mitä tämä... meininkiä. Tällaista Chains Addiction tyyppistä musiikkia ei olekaan sen ensimmäisen kentän jälkeen ollut, ja sekin oli... Sekin oli sellaista rauhallisemmasta päästä. Saatiin nyt tällaistakin tähän kenttään onneksi. Ei mitään käsitystä, miten tuo kohta menee. Ai, kostaa kyllä 5 tähteä, heru. Olin suurimman osan tuosta kappaleesta koko ajan, että mitä täällä tapahtuu? Mitä täällä tapahtuu? Mutta kyllä oli hienoa löytää täältä vapaaehtoisestakin kappaleesta jotakin haastavaa ja tämmöistä mukavaa soitettavaa. Varmaan jos nyt soittaisin uudestaan, niin menisi 5 tähdellä, mutta tää nyt jotenkin yllätti, kun oli, tämä muu kenttä oli saanut meikäläisen tämmöiseen monotonisuuden sumuun, niin ai että, sieltä Soul Doubt yllätti nyt kyllä äijän. Ei voi muuta sanoa. Yes! Ja näin sitten, ei muuta kuin seuraavalla kerralla lähdetään, kuulkaas hyvät ihmiset, soittamaan, kuulkaa, Ozzfestille. Ossi Osbornen isännöimään tapahtumaan Saksaan. Ja sen jälkeen sitten sitä seuraavalla kerralla, niin New Yorkin Times Squareilla lähtee. Ja kajahtaa. Kaksi täysin pelkästään kitaralla ajattelin soittaa nämä keikat. Niin. Ei muuta kuin seuraavaan kertaan ja moi!